Aina yksityisen on kotikäyttäjä, julkinen yksityinen. No niin. Aurinko kun päätti retken, siskoistaan jäi jälkeen hetken päivän säden viimeinen. Hämärä jo maille hiipi, päivässäni kultasiin, juuri aikoinen täydistasiin. Kun mennykäisen pienen näki vasta tulevan, se juuri oli noussut luolastoon. Kasveisinkäinen ennen päivän laskua ei voi, milloinkaan enää päällä on. Hei, tässä on 3 semmoista biisiä, mitkä ainakin pitää ottaa ulkoa. 3. Katselivat toisiansa, nennikäinen rinnassansa tunsi kummaleiskuntaa. Sanoi poltaako siltä? Tää nyt sitä yhtä ihanaa. Ei haittaa vaikka laitteet. On pimeässä ja luokseni niin kotiluola näytän sulle tien. Ja sinut arvakseni vien. Tää menee muuten YouTubeen. Säde vastas peikko kuuto, ennen muuta, enkä toivo kuulemaa. Poisku täytyy nyt mennä, ellei polta valonnetta, niin hetkiäkään enää saa. Miksi sun tieti äänet? Tulee laulataan nätisti. Kun meni tänne yksin taustaa. Hän mietti, miksi toinen täällä on. Vähän lyhyt tää on. Ja toinen lyötää rakastaa. Okei, vedetään Eppu. Ei kun Paradiisi vedä. Emme löytä paradiisia. Se on siinä 7.